Moi kaikki. Me mennään nyt mä vähän haluan tehdä pikkuinen video. Sanoa, mä ja mun mummo mennään yhteen puistoon, mikä on kirkon puisto. Ja niin. Ja haluan vaan tehdä video siitä, kun menee sinne ja niin. Okei, no me mennään nyt kirkkopuistolle, mikä on tuossa eessä tuolla. Tuossa näkyy kirkonpuisto. Ja me ollaan nyt aika lähellä. Me mennään vaan kirkkopuistoon ja niin. On ainakin hienoa täällä. Luonto. Kaikkia juttuja. Ja ne näyttää lisää vaikka sitten kun on siellä puistossa. Okay. No me ollaan nyt täällä puistossa. Ja niin. Aika kiva puisto on. Teen pari kohtia mitä kun mä välissä mun mummon kanssa käyn täällä puistossa välissä. Niin näytän vaan mitä mä teen täällä eniten täällä puistossa ja niin. Eikä menis keinulle, mikä puhdas, niin tämä. Oliko lupa? On se. Se keinu on. Mulla on vaan kysymys lailla, mamma. Tai otan. Okei, no sitten mä vaan on eniten mun mummonkaan ja tässä, mummonkaan ja mä eniten ollaan vaan tässä keinulla, kun täällä ei olla mitään tehdä, kun vaan keinua. Kun on vaan 2 juttua täällä puistossa, vaan mä vaan tykkään eniten keinusta täällä. Ja niin. Ja mä vaikka näytän seuraavassa lisää tästä puistosta ja mitä täällä on. Ja vaikka näyttää vaikka myös pikkusen mitä kasvi tai semmosia on täällä luontoa, mitä luonto on. Ja niin. Se on kaikki. Ja. No seuraavassa clip näkyy lisää. Okei, no me jatketaan vaikka pikkusen luontoa, mitä täällä on puistossa. Ja niin. Katsotaan vaikka tämä puu. Joo, kato! Juu, tuo iso ötökkä juttu kakkas justiinsa tuossa ilmassa. Yeah. Kammelehen näköisiä. Vaikka katsoo tässä tuossa mikä tuo on, tuo keltainen. Mikä tuo keltainen on? Tiedätkö sä Lana? Ei se ainakaan tämän puun lehti oo, se on joku muu lehti. Onko se tämän puun lehti? En mä tiedä. Kato tässä on tämmösiä. Joo, siinä on niitä apiloita. Ei enää kuki. On kesällä kukki. Onko 4? Aika paljon on. Onko tässä jotain, missä on 4? Ei näytä olevan mikään, missä on 4. Tai onko tuo? Niin. No se on vaan 2 siinä päällä. Saliko? No. Okay. No mennään kattoo lisää. Kato kaikki. Tuossa on lintui. Pikkusia vaan lintui. Ne menee puskiin. Niin söpösiä. Niin söpösiä nää linnut.
Sitten näistä tulee ainakin hyvää tuoksua näistä. Joo, tuoksuu yhdeltä saippuotamista, mitä mä oon joskus katsonut. Nää kukat tuoksuu aika hyvältä. Aika hyvä on. Aika hyvä. Nää on niin hyviä. Nää. Aika hyvä. Ihan hyvä. Mitä tässä on? Lisää kukkia. Vaan kukkia. Jep, vaan kukkia. Hei kato, tuossa oli yksi lehti tuohon tippunut. Kultaiseksi menee koivu vähän. Tuohon on tippunut yksi lehti tuohon. Joo. Tuohon on tippunut lehti. Ja tuohon. Ainakin ihan kaikkialla. No, se on vaan kaikki mitä tästä luonnosta vaikka katsoo näyttää sitä. No, lisää juttuja kohta. Eikä tuo, tässä on kaikkialla lisää juttuja, näette kaikki jutut ja no, tämä oli aika lyhyt video. Tämä on kaikki ja älä unohtaa like and subscribe. Bye guys. Bye.